Sakarian kirjan 12. luku ja 10. Luen tämän nyt korjattuna suoraan. Ja minä vuodatan Daavidin suvun päälle ja Jerusalemin asukasten päälle armon ja laupeuden hengen. Tässä on rukouksen henki. Ja he katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet. Ei, näin ole. Eivät juutalaiset lävistäneet Jeesusta. He katsovat minuun, jota he ovat pitäneet pilkkanansa. He katsovat minuun, jota he ovat pitäneet pilkkanansa. Tämä pitää paikkansa. Tämä pitää paikkansa. Ja he valittavat häntä niin kuin valitetaan ainokaista, murehtivat häntä katkerasti, niin kuin murehditaan katkerasti esikoista. Ja sitten mennään eteenpäin tuonne 13. luvun ensimmäiseen jakeeseen. Tämä Septuagintan mukaan muuttuu täysin toisenlaiseksi. Siis mä luen nyt ensin meidän tämän raamattumme käännöksen, mukaisen käännöksen siis. Sinä päivänä on Daavidin suvulla ja Jerusalemin asukkailla oleva avoin lähde syntiä ja säästäisuutta vastaan. Tämä on aivan ihana lupaus, aivan verrattoman ihana. Ja minä olen sitten sen aivan erityisesti alviivannut ja merkannut. Mutta Septuaginta antaa seuraavanlaisen käännöksen tässä näin. Luen vielä uuden, kun mä kerron tämän ihanan kohdan. Sinä päivänä on Daavidin suvulla ja Jerusalemin asukkailla oleva avoin lähde syntiä ja saastaisuutta vastaan. No sehän pitää paikkansa kylläkin. Mutta sitten Septuaginta mukaan. Sinä päivänä tullaan avamaan kaikki alueet Daavidin huoneelle ja Jerusalemin asukkaille muuttoa ja toimeenpanovallan erottamista varten. Ajatelkaa, se on tätä päivää koskeva valtava ennustus siitä, että sä tehkööt Trumpi mitä tahansa. Se on luvannut siirtää embassin suurlähetystön Tel Avivista Jerusalemiin, eikä ole tehnyt sitä. Luultavasti ei tee. Voi olla, että se syö sanansa. Mutta ei kestä kauan, kun rauhan ruhtinas tulee. Niin tämä on lopullinen näkökulma, joka tässä avautuu tästä ensimmäisestä jakeesta. Sinä päivänä tullaan avaamaan kaikki alueet. Myöskin Länsiranta ja Jerusalemin ympäristö. Koko se alue, joka on Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin siunauksien puitteissa Herra siis heille antanut lupauksen siitä, että nämä alueet tulevat kuulumaan teille. Siinä ei kysytä enää palestinalaisilta yhtään mitään. He lentävät sieltä, kun leppä keihältä, miten tässä sanotaan. Ja sieltä kaikki moskeet ja minaretit häviävät, lentää taivaan tuuliin. Ja kaiken tämän saastaisuuden hengen, niin sen Herra on tuhoava, hävittävä ja poistava maasta. Ja sinä päivänä tullaan avaamaan kaikki alueet Daavidin huoneelle ja Jerusalemin asukkaille muuttoa ja toimeenpanovallan erottamista varten. Tällaisia korjauksia täällä löytyy vanhasta testamentista.